Moikka! Hei, nyt mä kerron, että miten me ihmiset luodaan meidän oma kokemus, miten me luodaan meidän omat tunteemme ja miten me luodaan koko meidän maailmankuva. Tää on niinkö semmonen yksinkertaistettu malli. Mutta aloitetaan sitten. Ensin sanon yksinkertaistettuna. Elikkä meidän mieli toimii näin, että kun täältä tulee niinkö näitä ulkopuolisia havaintoja, mitä me täältä 100% ulkopuolisesta maailmasta saadaan, niin ne tulee meidän havaintokeskeksiin, meidän aistejen kautta, ja ne yhdistyy siellä jo olemassa olevaan tietoon. Meidän tallenteisiin, meidän ajatuksiin, meidän kokemuksiin. Ja sitten siellä me annetaan niille merkitys. Me niin kuin sanallistetaan ne siellä. Ja sitten se, mikä merkitys me annetaan niille, niin se vaikuttaa siihen, mikä tunnetila meille syttyy. Ja meidän tunnetilalla, toki meidän ajattelulla myös, mutta meidän tunnetilalla on tosi suuri vaikutus siihen, että minkälaisia päätöksiä me tehdään. Ja sitten meidän päätökset, oli ne sitten meidän tietoisia päätöksiä tai sitten semmoisia alitajuisia automaattipäätöksiä, ne päätökset vaikuttaa siihen, että miten me toimitaan. Ja se, miten me toimitaan, vaikuttaa siihen, että minkälaisia lopputuloksia me saadaan. Ja sitten ne lopputulokset taas vaikuttaa siihen, että mikä meillä siellä on se kokemus odottamassa siellä meidän pääkopassa. Näitä seuraavia havaintoja ja yhdistyy. Ja sitten se vaikuttaa taas siihen, että minkälainen merkitys me annetaan. Eli tästä havaintokehästä, tästä voi syntyä semmoinen niinkö positiivinen kierre tai negatiivinen noidankehä. Mutta sitten tässä on toki näitä tällaisia eri kohtia, mihin voi sitten vaikuttaa ja mihin normaalistikin tulee semmoisia muutoksia ja vaikutuksia. Mutta kun tietää niitä kohtia, niin niitä voi itse sitten vaikuttaa. No niin, mutta tämä oli tämmöinen yksinkertaistus. Ja katsotaan sitten vähän tarkemmin näitä kaikkia eri kohtia. Eli jos ajatellaan, että täältä tulee näitä meidän aistihavaintoja, niin meidän aivot ei pysty ottamaan vastaan näitä kaikkia aistihavaintoja, vaan ne pitää jollain lailla suodattaa. Ja todellisuudessa me suodatetaankin suurin osa näistä tiedoista ennen kuin ne tulee sinne meidän päähän tai näihin aistihavaintokeskuksiin, eli aisteihin, niin me suodatetaan niistä suurin osa. Tutkijat löysivät sillä lailla, että kun ne tutki näitä aistihavaintoja, ne ihmettelivät, että mikä tämä toinen virta on, joka tulee itse asiassa pään sisältä. Ja se olikin suurempi virta, 5 kertaa suurempi virta. Eli sillä on tosi suuri merkitys, mitä meillä on jo valmiita kokemuksia ja ajatuksia täällä. Koska aivoteknisesti ja tämä on ihan hyvä juttu, että me suodatetaan niin paljon, koska aivoteknisesti on niin kuin välttämätöntä, että yhdistyy tietysti tähän meidän vanhaan olemassa olevaan tietoon. Koska muutenhan meidän pitäisi kaikki opetella aina uudestaan. Mutta se toinen puoli siinä on sitten se, että sit jos meillä on täällä jotain semmoisia vanhoja ajattelumalleja, jotka niinkö onkin jo vanha-aikaisia ja ne ei palvele meitä, ne enemmän rajoittaa meitä tai aikaansaa niin kuin ikäviä ja voimaa vieviä tunteita, niin me voidaan sitten näitä muuttaa. No, sitten kun täältä tulee näitä havaintoja, niin niistä vain murto-osa menee tänne meidän tietoiseen mieleen. Ja suurin osa menee, olisiko vaikka alitajuntateelle. Suurin osa menee meidän alitajuntaan. Tästä on vähän sitten erilaisia lukuja esitetty, mutta esimerkiksi semmoisen solubiologin kuin Bruce Liptonin luvut on semmoiset, että 40 bittiä sekunnissa menee tänne tietoiseen mieleen ja 11 miljoonaa menee tänne alitajuiseen. Eli jos alitajuinen on jalkapallokentän kokoinen, niin sitten tämä tietoinen mieli on piste. Tämä on niin tämä valtava suhdeero. Eli silläkin on tosi suuri merkitys sitten, että mitä meillä on täällä alitajunnassa ei-tietoisia uskomuksia ja ajattelumalleja, koska sinne menee tosi paljon niitä havaintoja. No sitten nämä, millä me näitä suodatetaan, nämä suodattimet,
näillähän on myös tosi iso merkitys. Ja niitä suodattimia on esimerkiksi meidän aistit. Meillä on vähän semmoisia niin lempiaisteja tai semmoisia aisteja, että mitä me eri tilanteissa saatetaan käyttää. Joskus näköaisti, me otetaan eniten vastaan näköhavaintoja. Joskus voi olla, että kuulohavainnot on ne kaikista merkityksellisimmät ja ne pääsee paremmin läpi. Tai tuntohavainnot. Tai maku ja haju. Sitten toinen suodatin on meidän motivaattorit. Eli aina niinkö tärkeä ja kiinnostava tieto pääsee helpommin läpi. Eli se, mistä me ollaan kiinnostuneita, niin se pääsee läpi. Sitten yksi tärkeä suodatin tyyppi on meidän uskomukset. Uskomukset on siis semmoisia meidän käsityksiä siitä, että mitkä on. Käsityksiä asioista, jotka on totta. Mutta jos niitä ruvetaan sitten niin kuin objektiivisesti katsomaan, niin todellisuudessa ne on niin kuin suurelta osin uskomuksia. Myös arvot on uskomuksia. Arvot on sitten semmoisia syvällisiä uskomuksia, mutta arvot on myös tosi tärkeä suodatin. Ja sitten hei, meidän oma tunnetila on myös suodatin. Ootko koskaan huomannut, että jos on tosi lannistunut tunnetila tai masentunut, ne on vähän niin kuin semmoiset harmaat silmälasit päässä, että kaikki havainnotkin tuntuu tosi sitä harmaata olotilaa vahvistavalta. Tai sitten kun on tosi huipputunnetila, niin huomaa kaikkea ihanaa. No, nämä meidän suodattimet on koko meidän elämän aikana kehittyneet ja rakentuneet. Ja niitä voi muuttaa. Ja sekin, että ei ole tietää, että on olemassa tämmöisiä suodattimia, että kaikki tieto ei todellakaan pääse läpi, tai kaikki havainnot ei todellakaan pääse läpi, niin sekin jo auttaa ryhtyä muuttaa niitä. Koska voi olla, että osa näistä suodattimista on semmoisia, että ne rajoittaa meitä. Ne ei ole voimaa antavia, ne voi olla voimaa vieviä suodattimia. Mutta näiden suodattimien tutkiminen on sitten oma tosi kiinnostava aihealueensa. No, sitten sieltä kun on tullut ne havainnot, ja sitten kun ne yhdistyy tähän meidän mielessä jo olemassa olevaan tietoon, niin sitten me luodaan sille tiedolle merkitys. Eli niin kuin tulkinta. Mitä tämä havainto tarkoittaa? Kaikkiin näihin meidän vanhoihin kokemuksiin ja ajatuksiin ja ajatusmalleihin pohjautuen. Ja tämä me usein tehdään niin kuin ihan automaattisesti, ettei me tätä nyt hirveästi niin kuin mietitäkään, että nyt mä luon tämän merkityksen tässä. Ja tämä on tosi tärkeä seuraava tämmöinen niin kuin vaikutuspaikka. Koska sillähän on tosi iso vaikutus ja merkitys, että minkälainen merkitys me annetaan sille havainnolle. Koska se vaikuttaa suoraan siihen, että mikä tunnetila meille syntyy. Ja nyt kun sä rupeat kiinnittää tähän huomiota, että miten sä tulkitset näitä asioita, niin sä voit ruveta jo vaihtamaan sitä merkitystä. Annakin semmoisen merkityksen ja teetkin semmoisen tulkinnan, joka luo sulle hyvän tunnetilan ja voimaa antavan tunnetilan. Mutta tämä on tosi tärkeä paikka sitten myös. Ja sitten kun on luotu se merkitys ja meille tulee joku tunnetila, niin se vaikuttaa sitten siihen, että mikä päätös me tehdään, miten me toimitaan ja mikä on lopputulos on. Nyt mä voisin kertoa vielä yhden esimerkin, missä sama niin kuin tilanne, sama niin kuin ulkopuolinen tapahtuma, mutta koska ihminen luo omat tunteensa, niin 4 tyyppiä luo erilaisen tunteen. Eli otetaan ensimmäinen tyyppi. Tämä ensimmäinen tyyppi on vaikka ihastunut johonkin. Jota tapahtuma on se, että kaikki katselee televisiota ja on tapahtunut suuri maanjäristys Aasiassa. Ja suuri maanjäristys on tapahtunut Aasiassa. Se on se objektiivinen tapahtuma ja kaikki katselee telkkarista. Ja tämä yksi ihminen onkin ihastunut. Ja koska sillä on nyt se on keskittynyt tähän ihastumiseen ja tähän rakastumiseen,
mikä sillä on, niin se maanjäristys ja se TV-uutinen ei herätä siinä mitään tunnetilaa, koska se miettii sitä, että uskaltaisiko se soittaa sille tai laittaa sille viestin vai ei. No sitten tämä toinen tyyppi. Tämä toinen tyyppi on katsonut jo tosi paljon vastaavanlaisia katastrofiuutisia. Ja kun tälle tulee tämä uutinen, tämä havainto, niin tämä yhdistyy sen omiin kokemuksiin ja sen ajatuksiin elämästä niin, että se antaa semmoisen merkityksen, että voi ei, taas tämä maailma on ihan hirveä. Täällä tapahtuu koko ajan ihan hirveitä asioita. Ihan turha tehdä yhtään mitään. Ja sitten sille tulee tosi lannistunut fiilis. Ja se jää siihen sohvalle makaa, se ei lähdekään mihinkään toimimaan. No sitten tämä kolmas tyyppi. Tämä onkin vaikka tämmöinen Punaisen Ristin kansainvälinen katastrofi vapaaehtoistyöntekijä. Ja kun se kuulee tämän aistihavain, se kuulee tämän uutisen, niin sillä se yhdistyykin sen oman kokemuksen ja merkitykseen, että hän on merkityksellinen ihminen, hän on tärkeä ihminen, hän lähtee auttamaan sinne ja heti tekee päätöksen, että lähtee soittamaan, että mitä mä voin tehdä. Ja tälle ihmiselle tuleekin semmoinen tunne, että hän on tärkeä ja voimaantunut ja aktiivinen ja tällä elämällä on merkitystä. Mä voin auttaa ja sille tulee joku hyvä tunne siitä. Ja sitten 4. ihminen istuu siinä oman kodin rauhassa, ihanassa, turvallisessa sohvassa. Ja sille tulee, se tekeekin semmoisen merkityksen, että ihanaa, että mä oon täällä omassa kotona. Mä voin rauhassa, täällä oman kodin turvallisella. Sille syntyy kiitollisuuden tunne. Ja sitten se huomaa kaikkea muutakin asioita, mitä sen elämässä on tosi hyvin. Eli ihan objektiivinen ulkoinen tapahtuma ja sitten ihmisestä riippuen eri ihmisessä syntyy erilaiset tunteet. Eli me luodaan itse itsellemme nämä tunteet niin kuin pääosin. Ja tämähän on ihan hieno, tämähän on sikahieno tieto ja tosi voimaannuttava tieto, koska se tarkoittaa sitä, että me ei olla niin kuin ympäröivän maailman tapahtumien tai ihmisten tekemisten armoilla, koska me luodaan itse sisimmässä ne tunteet. Okei, tunteet tarttuu, eli vähän niin kuin täällä ulkopuolisella muillakin on väliä, mutta siihenkin pystyy vaikuttaa omilla toimenpiteillä, tarttuuko ne tunteet vai ei. Mutta kuitenkin tämä on tosi niin kuin voimaa antava ja vapauttava tieto. Mitä mä sanoisin, että ainoa huono puoli on se, että nyt me ei voida enää syyttää ketään muuta siitä, että kuinka vaikka ärsyttävä tyyppi se on, koska mä itse luon sen ärsyyntymisen tunteen itsessäni. Mutta tämä on pieni hinta tästä voimaantumisen tunteesta ja tästä mahdollisuuksista, mitä tämä avaa mun mielestä. Mutta hei, tässä oli nyt lyhyesti tämä, että miten me luodaan itse meidän omat kokemuksemme, me luodaan itse omat tunteemme, me luodaan tämä maailmankuva. Ai niin, sanoinko mä sitä edes? Siis tämä kokonaisuus on myös sit se kuva maailmasta, mikä meille syntyy. Ja miten se vaikuttaa meidän elämään. Ja nyt sä voit ruveta tutkimaan näitä eri osa-alueita ja tarkkailemaan, että minkälaisia tunteita ne sussa aiheuttaa. Ja jos sä haluat enemmän jotain voimaa antavia tunteita, niin kokeile vaihtaa jotain. Niitä voi toki vaihtaa jollain NLP-treeneilläkin, mutta niitä voi vaihtaa ihan vaan tämän asian nyt tiedostamalla. Mutta hei, jatketaan myöhemmin näiden eri osa-alueiden tarkemmalla tutkimisella ja sillä, että mitä niille voi itse tehdä. Moikka!